sentään lupas viedä meidät tonne. Niin, jollei se taas on unohtanut. Itse unohdas. How could this happen to me? I made my mistake. Tota möniähän me ei syödä. Mä en syö tältä kuankkalautaselta kuin ruumini yli. Kuankki, haluisit sä myydä reseptin meille? Anna me sitä 30 euroa. Paskaa! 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 Anna teille jos te annatte minulle... Kaiken tytypaten, minkä pystyn syömään! Joo, jogurtti ja maistakaapa tästä! I'll take a potato chip and eat it! Hasta la vista, baby. Flubber. Oh boy. Kannut kakkoon, kiekot verkkoon. Kannut kakkoon, kiekot verkkoon. Millä toisemme? Onko metsistä ja vaiko oman ruokaa? Tämä on paskaa!